morjes, me ollaan kokoomus risteillä täällä tekemässä vaalivideoita. Kattokas minkä näköinen mies täältä löytyy. Morjes, mikä sun nimi on? Mä oon Murtosen Anssi ja kokoomuksen nuorten liiton pääsihteeri. No mitäs nuorten liittoon kuuluu? Tosi hyvä, tosi hyvä. No, meillä on mediahuomio ollut tuota nuorisojärjestöstä kaikista parasta ja voisin veikata, että välillä parempaakin jopa kuin ukkopuolueella. Mitäs veikkaat, montako nuorta tulee myös kunnanvaaleissa läpi? No meillä on ehdokkaita, yli 800 nuoria ehdokkaita, niin kyllä niistä nyt puolet menee läpi. Puolet menee läpi? Kyllä. No mikä sun tärkein asia, mikä nuorisojärjestö näkee näissä vaaleissa? Kyllä se on nimenomaan tämä kuntatalous, eli miten nämä kunnat saadaan tekemään asioita uudella tavalla. Selvä peli on se. Kiitoksia sinulle. Kiitoksia. Hyvää risteilyä.